siellä esteen takana. Näin, siinä oli hyvä. No, tää vesihän on ihan tekijä. Noin, siinä oli ihan hyvä laukka. Pidä ponilla pää ylhäällä. Pää ylös. Eli ihan loppuun asti pää ylös siellä. Ja taas se pää ylös, itse pystyssä Inka ja pää ylhäällä sillä ponilla, ette... ...sinne kaulalle se hevonen vaan niin, että pikkusen jätät niinku painon jalustuminen käden sinne kohti hevosen suuta. Näin. No ja sitten vaan jarrut löytyy taas ponista siellä estäkin voi tulla, mutta sitten pitää tulla paljon... lyhyemmässä laukassa siellä kontrolloitu. Niin mä kuvaan Inkaa ja Desi kenttäesteen. Siin oli ihan ok. Mä kuvaan Inkaa ja Desiä kenttäesteillä. Ja sitten Iina. Liikkeelle. Maltti nyt Inka. Inka tuut heti uudestaan se Tiinan jälkeen. Tiina tulee välissä. Mutta nyt taas niin, että ne odottaa teitä ne ponit siellä hevoset, jos tullaan ravissa, niin tullaan ravissa, jos mennään laukalla, niin sitten on eri asia. Näin. No nyt siitä on jo veto poissa suuri. Eli Inka tulee vielä kerran ihan pelkään tän. Joo, se oli, että hohoja, se on ihan tinti. Tässäkö tää sitten on? Joo. Ehkä nyt vielä. Ei voi tietää. Noin, nyt oli paljon parempi Inka. Sitten tullaan se niin, että tuutte tästä. Noin, rennot kädet, näin, suora poni. Noin. Nojaisit vähän taaksepäin siinä. Noin. Ok. Harjoiteltu sitä herkkiä. Maltti, ettei tuu kiire. Noin. Tämä on kippuilla etenemässä sitten kohti seuraavaa estettä, ettei käy niinku Marjalla, että rupes hakee vähän linjaa ja kiamurtelee sinne tänne. Noin. Ja taas se ponilla se pää ylös sieltä, että se ei oo pää siellä maassa. Noni. Pää ylös siellä, itenee siinä kaarteessa. Noin, hienosti Inka! Wow. Noniin. Tää oli... Noin, ja pystyy niitä Inka nopeesti. Ja taas se ponin pää ylhäällä siellä, että se ei ole nenällänsä siinä esteellä. Ja pystyy taas Inka itse. Noin, hyvä. Taas se pää ylös siitä korjulta, että se ei makaa siellä turta maassa. Mutta toi hyppytunnillakin on niin vähän porukkaa, että itse